Me ollaan nytten Pankkimuseon pankkisalissa. Kalustus ei ole tästä pankkipalatsista, vaan tämä on Pohjoispankista, eli Pohjoismaiden osakepankista, joka oli aikanaan perustettu Viipuriin, lähinnä saksalaisella rahalla. Pohjoispankilla oli sivukonttori Helsingissä, ja kävi sillä tavalla, niin kuin joskus käy, että sivukonttori kasvaa suuremmaksi kuin se varsinainen pääkonttori. Tällöin tuli sitten tarve laajentaa tätä Helsingin sivukonttoria, joka sijaitsi aikanaan tuossa parin korttelin päässä Unionin kadulla. Ja tätä laajennusta suunnittelemaan kutsuttiin kuuluisa helsinkiläinen arkkitehtuuritoimisto Geselius Lindgren Saarinen. Ja kyllä, kyseessä on juuri se Saarinen, nimittäin Eliel Saarinen. Ja tämän pankkimuseon kalustus tosiaan on tästä Pohjoispankin Helsingin sivukonttorista. Pankkimuseon seinällä on Eliel Saarisen signeeraamat kuvat tästä laajennussuunnitelmasta. Se toteutui suunnilleen tällaisena, kun tässä kuvassa näkyy, lukuun ottamatta yhtä mielenkiintoista yksityiskohtaa. Nimittäin syystä, jota ei tiedetä, pankin johto ei hyväksynyt tornia. Ja näin ollen rakennus sitten valmistui aikanaan ilman tuota tornia. Toinen Eliel Saarisen rakennus, jossa sitten onkin kyllä torni poikineen, löytyy ihan tästä lähistöltä Mannerheimintieltä, eli kansallismuseo.